keskellä suuta. Alue on höylätty. Denis Endras, Saksan loistava maalivahti, menee häkkiin ja Jarkko Immonen Suomen aloittajana. 29-vuotias Kaasanin pelaaja, joka tässä ottelussa on jo yhden maalin tehnyt. Ja nyt tarvitaan Jarkko sitten onnistumisia. Erinomainen ratkaisu Latvia-ottelussa, suora veto silloin, mutta niin kuin sieltä studiosta jo todettiin, nyt on ihan toisen tason maalivahti maalilla, koska silloin oli Masalskis, nyt on Denis Endras ja sitten Jarkko Immonen. Tulee sieltä ja katsotaan mikä on Jarkon ratkaisu. Ratkaisu on se, että kiekko on Endrasin suojuksissa. Sinne se taitaa jäädä niin kuin jääkin. Sieltä yritti puikoista pistää Immonen sisään. Ja se oli ensimmäinen suomalaisyritys ja siitä miinus pöytäkirjaan. Ja muistetaan se, että ensin siis 3 vetäjää ja sitten se on kerrasta poikki. Kuin entisellä tytöllä sanon suoraan sen. Saksan aloittaja Patrik Reimer. Petri Vehanen häkissä. Katsotaan millä tavalla Vehanen tästä selviää. Reimer vetää komeasti yläkulmaan. Tulinen kuti. Komea ratkaisu Reimerilta. Saksalle 1-0. Ei mitään mahdollisuutta jättänyt Vehaselle, vaan katsokaa saksalaisen upea veto aivan sinne yläkulmaan. Pieni harhautusliike ja sitten räpyläkäden puolelle, kun Vehanen on polvillaan. Ja sitten on Mikko Koivu. Mikko onnistui Latviaa vastaan. Nyt tarvitaan ehdottomasti onnistumista, koska muuten menee vähän liian tiukaksi. Koivulla kova vauhti. Endras tulee myöskin maaliltaan vähän vastaan ja Koivu harhauttaa ja kiekko kimpoaa sinne maaliin. Endrasin mailakin siinä on vähän mukana, mutta onnea pitää olla mukana tässä pelissä. Nyt sitä oli mukana sen verran, että kiekko pomppaa sinne torjunnasta. Mikko tulee sieltä, Endras tulee mailoinen siihen väliin näin ja sitten se pomppaa ja kyllä se pomppaa Mikon hienosta seuraamisesta maaliin saakka. Mikko onnistuu. Peli on 1-1 rankkareissa ja seuraava saksalaisvetäjä. Nyt pitää sitten Vehanen alkaa koppi tarttua. Kai Hospelt, mikä on hänen ratkaisunsa? Tuleeko myöskin suora veto Hospeltilta? Tulee, mutta Vehanen liimaa tyylikkäästi Hospeltin laukauksen. Ja näin se tietää sitä, että kolmannet vetäjät ensi alkuun. No niin, nuori mies, näytähän sitten. Oli jo halua vetää Latvia-ottelusta rankkari ja nyt sitten 19-vuotias Mikael Granlund. Hieno ottelu jälleen, näytähän Mikke sitten mistä mies on tehty, mistä nuori mies on tehty. Pistä kiekko häkkiin, lähtee kuljettamaan ja katsotaan mikä on Granlundin ratkaisu. Nostakaa kädet ylös kotikatsomossa. Tässä on mies, joka laittaa sellaisen rankkarin pesään, että alta pois. Hän vie täysin Endrasin muualle, toiselle kentälle. Se ei välttämättä riitä vielä, mutta katsokaa tämän taiturimaisen nuoren miehen otteita. Michael Wolf ja Vehanen ottaa kiinni ja Suomi voittaa. Wolf nostaa häkkiin. Vetää Vehasen aivan jäihin ja nostaa häkkiin. Tästä jatketaan. 2-2 ovat. Onpa kovia rankkarien vetäjä. Katsokaa Wolfia vielä vetää Vehasen täysin jäihin. Ja sitten Vuoren varma viimeistely maalin kattoon. Ja sitten mennään yksi yhtä vastaan, eli yksi kerrallaan. Ja nyt vaihtuu myöskin vetovuoro. Saksa aloittaa saman tien. Olisiko niin, että komennetaan Granlund vetämään Suomelta ensin. Katsotaan sitten kuka vetää Saksalta. Patrik Reimer. Edellinen veto suoraan yläpörsään. Nyt tulee sitten Reimer, mikä on nyt ratkaisu. Ja Reimer nostaa yli maalin. Vehanen kestää. Reimer nostaa, taitaa torjunnan kautta nostaa yli maalin ja Vehanen kestää. Ja sitten kun vielä kerran näette, kyllä siinä Vehanen on hyvin mukana. Ja Suomen joukkueen kapteenille Mikko Koivulle pistetään avaimet kouraan. Ja Mikko, työnnä avain lukkoon. Käännä sitä kunnolla ja pistä kiekko maaliin. Ja Suomelle tästä voitto. Koivu vastaa Denis Endras. Koivu ja nostaa sinne. Ja Suomi voittaa. Mikko Koivu lataa rystypuolelta niin, että häkki värisee. Ja Suomi ottaa todella arvokkaan voiton. Se tulee monien vaikeiden vaiheiden jälkeen. Maalivahtivaihdon jälkeen. 2 maalin takaisumasta tasoihin. Maalin takaisumasta tasoihin. Ja sitten rangaistuslaukauskilpailulla.